kun nopeasti pystyn tän juosta tonne. Täällä kik.fissä. En mä tiedä missä näkyy tuolla. Niin joo. Nyt! Okei joo. Täällä on vaan kiva. Sit kun kosken sua! Tää on oikeesti super rankkaa. Älkää kokeilko. Paitsi jos te haluatte, niin kysykää näiltä tyypeiltä, ne on aika kivoja. Ja nyt tulee loppuspurtti. Stop! Sulla meni saman verran kuin mikä mulla menis go-karting autolla. Minuutti goes. Nice. Joo, tässä oli tää sortti. Nähdään jonkin verran ajan päästä.